elikkä tervetuloa uuteen videoon. Ja tänään mä opetan kuinka saada kierrettä teidän jalkapallopotkuihin. Ja lähdetään vaikka siitä liikkeelle, että millä jalan kohdalla sun pitää koskea siihen palloon, kun sä vedät sitä palloa. Eli tällä sisäsyrjällä vähän tästä päästä, mutta silleen niinku, että se osuma kuuluisi niinku tehdä niinku näin. Eli otat täältä, no mä näytän vaikka näin. Otat niinku täältä vauhtia ja sitten niinku vajat sen silleen tuosta näin. Mä voin vaikka näyttää yhden kerran miten se tehdään. Eli näin. Ja siihen ei hirveet kierto kyllä tullut. Mä vedän uudestaan. Tää on ehkä vähän liian lähellä. En tiedä. Vedetään samalla nää kaikki pallot tästä. Se meni läpi. En tiedä tuliko niihin. En tiedä tuliko niihin hirveästi, mutta mä katson, että jos niihin olisi tullut. Mä vedän kyllä vielä uudestaan, jos ei tullut. PS, juna tulee tuolla taustalla, tai menee tuolta junaraiteita ohi, niin älkää välittäkö siitä. Juu, eli mä vedän nyt vähän kauempaa nämä mun vedot. Katsotaan, jos täältä kauempaa saataisiin vähän kierrettä. Kyllä mä uskon näin, koska mäkin olen tätä aika kauan harjoitellut ja tähänkin kestää. Niin kun, jos et jaksa harjoitella, silloin sä et opi. Jotkut oppii nopeasti ja jotkut ei. Ai, miten lähellä oli yläpörssy. Se pallo tuli takas, vedetään suustaan se. Olikohan sinne kierretty? Näyttävä. No siinä oli ainakin kierretty, kun näki kun pompusta lähti. Ja en tiedä tuliko niihin kierrettä, mutta eli en tiedä tuliko kierrettä, mutta toivottavasti niihin edes vähän tuli. Ja pistä peut ylös, jos sitä auttoi sua. Mä arvostaisin sitä, jos tilaisit kanavan. Ja se olisi mun puolesta. Morjens!